Moi! Moi. Milloin me tehtiin viime Suomi-video? Nauhoitimme viime videon 1. tammikuuta. Jaa. Okei, no on siitä jo vähän aikaa. Reilu kuukausi. A bit more than a month. Reilu kuukausi Yeah. sitten. Yeah. Mistä puhutaan tänään? Me voidaan puhua suomalaisesta kahvista, tai ehkä kahvikulttuurista. Koska Suomessa kahvi on tosi iso juttu. Oliko ensimmäinen maa, jossa ihmisiä juovat kahvia? Ei ensimmäinen maa, mutta Suomessa juodaan maailman eniten kahvia. Yleensä kahvijuonti on minun mielestä muissa maissa sillä, että siellä menet jonnekin kahvilaan juomaan kahvia. Esimerkiksi jonkun kaverin kanssa. Mutta täällä se voi olla ihan sellaista, että keität vaan aamukahvit tai iltapäiväkahvit kotona ja juot. Yeah. Sellainen tosi ehkä mummomainen tapa on keittää kahvit ja syödä jotain makeaa sen kanssa. Proper kahvi-aika. Jep. Ihmiset juovat kahvia tosi paljon täällä. Jep. Kaikki isovanhemmat juo kahvia. Minun vanhemmat on juonut kahvia. Minun sisaret juo kahvia. Melkein kaikki meidän kaverit juo kahvia myös. Joo. On harvinaista löytää ihmisiä, jotka eivät juo kahvia. Joo. Joo, se on kyllä. Esim. Aika lailla kaikissa työpaikoissa on taukohuoneessa on kahvikone. Melkein kaikissa kodeissa myös. Meillä on myös kahvinkeitto. Joo. Onko se englanniksi nimenomaan like drip coffee maker? Suodatin kahvi, Joo. filter coffee Joo. Just se. Joo. Like, jos meillä on ehkä like tupalit tai syntymäpäivän juhlat tai jotain, ihmisiä juovat kahvia. Joo. Ruoan jälkeen. Joo, eli ekana on joku ruoka ja sen jälkeen sitten pitää keittää kahvit. Tai niin, jos sä käyt vierailemassa jossain, esim. Kaverin luona, niin kaveri saattaa kysyä, että keitetäänkö kahvit? Se on ehkä yleisin kysymys, mitä Suomessa kuulee. Joo. Ja tosi semmoinen suomalainen vastaus on, ei minun takia tarvii. Like, you don't have to make just because for me. Yeah. Jos kaikki juot, Joo. like, minä juon. Yep. Jos muut juo, niin me voin ottaa. Joo. Jotenkin tosi japanilaista. Yes. Varmaan muissakin Pohjoismaissa, esim. Ruotsissa, Norjassa ja Tanskassa, voi mennä kaverin luokse kahville. Minun mielestä se on yleensä just sille, että mennään jonkun kotiin kahville, eikä kahvilaan kaverin kanssa. Kahvilassa on kallis. Joo, ja se on vähän uudempi juttu. Jossain yliopistossa tai jossain semmosessa, niin opiskelija saattaa saada kahvin eurolla tai euro 50 senttiä, mutta kahvilassa se on vähintään 3 euroa. Erikoiskahvit, esim. Latte tai espresso tai joku semmonen, niin ne on... Like spesiaalikahvi. Joo, ne on vielä enemmän. Kaikki joi juhlamokkaa ja se oli hyvä, mutta... Yes. Juhlamokka, presidentti, Kulta Katriina. Joo. Sitten halvempia on Saludo, joku Rainbow-kahvi, Eldorado. Jotkut tommoset. Meillä on nyt presidentti. Joo, jouluna on Suomessa aina alennusmyynnit, koska kaupat haluaa, että ihmiset tulee tekemään isot jouluostokset niiden kauppaan. Ja ehkä isoin sisäänheittotuote, jossa on alennus, on kahvi. Kyllä. Onko siellä statistics tai... Kyllä. Like, Kyllä. Se on, koska melkein kaikki juo kahvia. Ja minä muistan myös jo lapsena, kun jos meni päivällä kauppaan, niin siellä oli tosi paljon mummoja ja ukkeja, jotka meni ostamaan monta pakettia kahvia, ja sitä se oli halvalla.
Yes. Mummolla on yleensä tosi paljon kahvin pakettia. Joo, kahvivarasto. Joo. Ennen koronaa yksi semmoinen 0,5 kilon kahvipaketti oli ehkä 5 €, mutta nyt se on, nyt ilman alennuksia se on ehkä 7,5 €, mutta alennuksessa halvempi. Joo. Aika 2 paketti on 7 €. Joo, alennuksessa. Ja täällä ei ole niin paljon mitä se on? Täällä ei ole instant-kahvia, eli pikakahvia hirveästi. Kaupassa on, mutta ihmiset ei oikein juo sitä, koska kaikilla on kahvinkeiti. Niin? Minun mielestä Japanissa ihmisiä ostaa pikakahvia enemmän. Joo. Yes. Ja, useammin. Koska meillä on Boss Coffee. Niin, joo. Kahvi kombinissa on tosi hyvä myös. Joo, me on siitä niin kateellinen. Joo. Mikä on sinun lempi kombinikahvi Japanissa? Me muistan, mä testasin tosi paljon Japanissa. Yeah. Ne 3 kombinit oli just 7-Eleven, Family Mart ja Lawson. Muistan, että Family Martissa Joo. Family Martissa oli tumma pahto ja tumma ja mikä se on? Vaalea pahto. Voimme valita kumpaa kahvia haluaa. Yeah. Se oli jossain niistä 3 isosta kombinista ei pystynyt valitsemaan. Mä muistan. Mutta ne, joissa pystyi valitsemaan tummapaahon, niin se oli tosi hyvä. Se oli oikeasti hyvää kahvia. Japanissa on tosi paljon niitä, mikä se on, Coffee Fresh, ne pienet. Yes. Maito Niin. näköinen juttu. Joo. Se, minkä voi laittaa kahviin. Täällä jos sä menet kahvilaan, niin yleensä siellä on semmoinen kylmälevy. Ja sen päällä on sitten maitotölkki. Ja nykyään sen vieressä on myös kauramaitotölkki. Joo. Koska kauramaito on tosi suosittu laittaa kahviin. Yes. Luin Japanin uutiset eilen. Starbucksissa. Ja Starbucksissa. Starbucksissa. Okei. Kauramaito ja soijamaito on maksaa. Yes. Uutisissa luki, että ainakin soijamaito on ilmainen. Joo. Alkaen ensi kuussa tai huhtikuussa tai jotain. Jossain vaiheessa, joo. Täällä minun mielestä kauramaito on tosi paljon suositumpi kuin soijamaito. Yes. Joo, soijamaitoa ei näe. En ole nähnyt soijamaitoa kahvilassa. Joo, kahvilassa ei ole soijamaitoa ikinä. Joo, siellä on aina normaali maito ja kauramaito. Joo, ja joissa vanhoissa paikoissa on ehkä kerma. Kerma, joo. Yes. Tosi makea, mutta Joo. vanhemmat ihmiset tykkäävät. Siitä. Tykkäävät, siitä. Mä muistan, minun isä sanoi, että silloin kun se oli nuori, oli normaalia laittaa maitoon kahvia, mutta jos maitoon laittoi kermaa, niin sitä tiesi, että on joku juhlapäivä tai joku, koska se on vähän hienompi asia. Kerma oli vähän kalliimpaa kuin maito, joten olisiko siitä? Milloin sie aloitit kahvin juonnin? Olisikohan se ollut just yliopistoaikana? Koska lukiossa minä en ainakaan juonut kahvia vielä. Yliopistossa minä saatoin joskus kylässä juoda kahvia. Just jossain, kun käy mummon luona tai kaverin luona. Joo. Mutta se oli varmaan Japanissa, kun meillä oli vaihtovuosi. Jos minulla oli aamu 8 heti luento, niin minä saatoin keittää kahvit ja juoda siellä aamuluennolla, että minä pysyn hereillä. Okei. Muistan, että olit tee-ihminen. Joo. Joo, ennen Japania minä tykkäsin juoda teetä, mustaa teetä, jossa on hunajaa ja maitoa. Yes. Mutta Japanissa minä päätin, että täällä on hyvää teetä, joten minä opettelen juomaan teetä ilman maitoa ja hunajaa. Ja Japanissa oli tosi kiva, koska se halvin mahdollinen musta tee oli tosi hyvää. Yes.
Ei, kun se oli joku japanilainen merkki. Se oli varmaan Kiinasta. Mutta kuitenkin. Joku iso laatikko, jossa on 100 teepussia. Yes. Kaupan like alahyllyllä. Jep. Yeah. Alimmalla hyllyllä. Halvin tuote. Yes. Se oli opiskelijamyöllä hyvä. Mm-hmm. Yksi juttu vielä. Mm. Japanista saa Boss Coffeeta ja mitä näitä muita, Blue Mountain ja niitä. Mutta Suomesta ei saa hyvää kahvia tölkistä tai pullosta. Ja. Kaupassa ei ole hyvää turkkikahvia. Tölkkikahvi, joo. Täällä on vaan kahvia, jossa on maitoa ja hirveästi sokeria. Mutta Yes. joka ikisessä supermarketissa on kahvikone, josta voi ostaa kahvin. Euro tai euro 50. Yeah. Mutta se kahvi saattaa olla istunut siinä pöydällä pari tuntia. Yes. Se on osa kokemusta. Like Suomessa ei ole vending machine. Mikä se on? Ota vending machine suomeksi. Joo, like juomakone. Joo, täällä ei ole niin paljon noita juoma-automaatteja. Juoma-automaatti. Joo. Yeah. Voit löytää kahvia, like Boss Coffee, juoma-automaatissa. Joo. Mulla on ikävä kombinista. Joo, kombinit oli niin helppoja. Mulla on myös ikävä kuumaa. Joo! Niin, jos haluaa kaupasta kuumaa juomaa, niin pitää ehkä ostaa just kahvia. Tai sitten joissain paikoissa saattaa olla teetä tai kaakaota, mutta... Olemme puhuneet suomea tosi paljon tänään. Kiitos suomalainen ihmisiä sen. Ole hyvä suomalaiselta ihmiseltä. Hai. Ja, no, kiitos kun katsoit. Kiitos. Katselija. Ja nähdään ensi videossa. Ja. Moi moi. Moi moi.